Suomalaismäinen paikka ja Aatu Kluuti siirtää puolen minuutin jälkeen Suomeen johtoon. Kokko pääsee väliin, mutta irtopallo, se tulee tsekkiläispelaajille. Ville Heiska kantaa täydellisesti taka-alakulmaan. Isojen täytyy olla isoja. Ajala todella vahvasti suojaa palloa ja tekee upean maalin. Todella isoihin neljöihin pääsee Tsekki hyökkäämään 3-2 vastaan. Parecha Wertheim laukoo ja tasoittaa pelin 3-3. Nyt on tila! Paajanen syöttää sivuun ja Heiska ratkaisee! Kapteeni sen tekee, Suomi on maailmanmestari 8 vuoden tauon jälkeen! Ja kukapa muukaan kuin Ville Heiska sen tekee! Ja näin kaiken ratkaissut maali syntyy, se on kuin aika hidastuisi.